No niin, ottihan sinne. Pongata vähän lintuja. No niin, nyt pitäis tulla karttaa merkki. No niin, jo. Pätkäs kyytin. En, juuri nyt ei lisätä mitään. Kiikarit kädes oikein ohjelma. Joo, joo, mitä katsellaan. Wow. Tuolla on mänty. Nyt taitaa toimii ihan hyvin. Mihinkäs tässä saa parkkerata auton tässä kaivoksessa? Ja taas vähän eteenpäin, tuo näyttää aika autiolta tuo mökki. Tuossa on mökkiä tuossa vasemmalla. Täällähän on nää työkoneet, kato. Oi oi, lähdetäänkö ajan vähän isommalla pillalla? Tuolla on joku dude, se on varmaan työjohtaja tai vasta. Se näyttää tekevän yhtä paljon kuin normaali työjohtaja, että se varmaan on mitään paikkansa. Parkkerataan tää. Joo. Terve! Aika hiljainen poika. Se ei varmaan osaa suomea. Lähti karkuun. Nyt sä ajat sen pois. Häh? Jos sitä jännitti liikaa. Käymään me kattoo noita työkoneita nyt, kun käskettiin sitä tehdä. Onhan nuo isoja nuo, mitkä nuo on nuo isot kuormat? Jumperit. Jumperit, niin. Dumperit, eli jumppereita. Dumppereita, eikä niin, jumperi on se villapaita. Pääseekö niihin sisälle? Mä tiedän, pääsen ainakin tänne ylös. Että ei pääse ajaamaan. Ei tuu mitään, paskapeli. Se on se ohjaamois. Mä en jotain automaattivärkkiä. Tässähän se on tässä... Ei, kun se on toinen panssaroitu. Mä katsoin, että se oli vaan joku jäähdytys ritillä. Joo, tää on se ohjaamo. Mä tiedän, ei näihin pääse sisälle, valitettavasti. Joku saisi tehdä modi, jossa ne olisi ajettavia. Farming Simulator Arma, tai niin, Mining Simulator Arma. Mining Simulator, olisipa hieno ajattele, tommosella katepillarilla ja kaivurilla mainailisi täällä ja tumperilla kuljettaisi roin. Näihin on kaikki laitettu tähän kaivurinkin tämmöset. Onko nää jotain varkaudesta juttuja paikallisesti? No se on tää Espanjan länsirannikko vähän tällainen erilainen. Joo. Täällä se Greenpeace ei sentään sille ei riitä noiden hydrauliikkanesteiden paskeminen, vaan ne tekee jotain muutakin yleensä. Paskovat ohjaapu. Joo. Mitäs tuolla on? Tuolla on meillä objektive. Kontakt! Rifleman! Toivottavasti se kaveri on tää vaan vartija täällä. Se on se kaivosyhtiö heppu, se jos tonne mäkeen seisoskelee. Eipä tässä mitään ongelmia pitäisi olla. Me ollaan ihan tavallisia turisteja ja tää on rauhallinen alue. Niin. Kyllä meillä oltais kerrottu suurlähetystössä, että mitä pitää tehdä, jos täällä olisi ollut konfliktialueita. Joo, kyllähän se heppu taas jotain puhua, mutta mä en kuunnellu niin tarkkaan sitä se ja... Kato, mihin se lähti juoksemaan? Tästä pääsee tinkkaita pitkin. Joo, ei, onhan tämä nähty. Baari tänä iltana. Vaatteet vaihto, lompakot, matka ja baari. Kuka ottaa kylmää olutta? Bii! Yölaukut messiin. Niin. Tulkaa säkkiä nyt, rupes tekemään mieli bisse. Kuka siellä vielä seisoo ja ihmettelee? Miina. Partus lähtee nyt. Mistäs kautta meidän pitää ajaa, että me päästään tonne... Käännyt nyt ympäri. Tai joitain tukikohtia ja sitten laita peliin tai jotain vastaavaa, että ne pääs sitä. Miten valilla?
Eikö sulla mitään muuta? Jotain. Ei oo muuta kuin vaan. Eee. Joo. Mitäs? Toimiiko se niin? Onks siitä? Miten se käynnistyy ilman modeja? Me ollaan täällä, tuota kaivosyhtiön leivissä ja me ollaan Tanoalla tuota, työmatkalla lainausmerkeissä. Just ollaan palaamassa kämpille, ollaan tehty. Se on tässä hiekkatien päässä. Okay. Joo, toi sinertävä, 2 kertaa. Okei. Okay. Mä jätän tähän tän jeepin, mä en joo. Älä nyt kun lautatalli auki tässä. Menee vaan portit rikki ja kaikki. No niin, siinä on meidän apartmentti. Contact, man. Katsotaan pääsekö. Katsotaan pääsekö tähän sisään. Muuta kuin autolla. Ei vitu, meidät on tyhjennetty. Pöhdät tähän. Ei tää niiri vastaa kaivosyhtymä. Että ois sänkyjä etes niinkö. Tai tovista pääsis usoka sisään. Tänne pääsee. Tyhjä kämppä, mutta tässä on hyvä terassi, kato aurinko laskee kohta ilta saapuu, niin menee tämän pisseen tässä. Monsterit tähän Titanicit. Sori. I'm the king of the world! Mä luulin, että huohotatte kahden. Aika hamua touhua. Se varmaan johtuu siitä, että sulla on tota se, semmonen hattu, jossa on se mikrofoni. No, se on nyt sit. Mä oon... Tuli 2 tuntia myöhemmin teksti. Jep. Kaikki ihan pöhdellä. Mä en pääse bonoppeli. Sama ongelma. No mä oon jo 5 kertaa käynyt tässä. Tässä asettamaan sitä. Mitä sä sanoit? Ei, nyt tuli taas joku. Tää on Howard Leitteri tuli tässä. Tää rupes, tää tarkastustiimi oli niin kännis kohti. Tää nyt... Kuule... Nyt ei onnistu enää mikään. Mulla on jo jalat ihan letkänä, mä istun täällä kämpän lattialla ja verran kaljaa. Miten se meni istumaan? Mäkin Mato. Se on. En mä näe täällä enää mitään. Onks Mato maailmas? On täällä, siis mä en näe, tää on tappimies. Mä siirrän sut sieltä pois, niin pysy sä koitko siinä. No ota mä tämän kemlaitin maahan, että mä oisin pakottanut. Saada tuon hengiltä tuon kaavasta. Hei, mullakin on greenlight. Pistetään kämppää tämmöset pilevalot. Reivivalot. Hyvät valot oli. Eikö se mato osu mun? Todella hyvät. Valas. Ei oo asetta kädessä. Ei vaikea osu. Tää äijä flippaa, kun tää on. Täällä ei oo mitään, että kaikki aivan hirveitä ihmisiä. Mä en kestä tätä. En edes valasen mitään näitäkään. Palataanko me niinku roolipeliä tässä? Hetken aikaa, kun päästään itse toimintaan. Joo. Tää antaa vaan peliaikainen Zeusin. Tähän se kojotti. Jos se olisi... Noni. Noni, luonaas. Nyt tuli tää spoonivalikko. Okei. Okay. Monta monta yhdellä noille. Ihan kun se olisi äsken niin niinku spekteittaamassa, mutta ei kuitenkaan ole. Tiedän mut. Mä haluun kaljaa juomaan kanssa. Joo, selvä. Missä ne laatikot on? Siinä kemlaatin vieressä pitäisi olla, jossa mä heitin sen arsenaan. Joo, kiit. Musta tai jotain. No elikkä toi siinä yöpuolelle siirrytte, niin... Viimeiset raportit annettu tukikohtaan. Raportit tukikohtaan? Niin, sieltä on joku virkka intune lähettänyt tota. Hei, tulitus. Apu. Joo, jos piru. Joo, ammuskellaan tuolla kylällä. Mä kuulin, että täällä hyvät bileet on, mutta noin kovat.
Se on saatan meksikolaiset naapurit aloittanut taas bile. Keskiyö. Mitä se kello on? 8:55. Mistä napista sen muuten sen kellon pystyn katsomaan? Oh. Oh. Niin. Joo. 8:55. Ja toi on myöhäkäytäs. Tuolla paikallisella hotellilla, tai mikä toi korkea kerrostalo on siellä, sodit. Ammuskeltti äsken. Joo. Siis kuka asetti mukaan? Ei. Ei. Nope. No, ei. Joku tulee tänne. Ei oo mullakaan. Oh-oh. Tää on... Siviliauto. Poliisi tai jäu. Santarmet lähti liikenteessä. Hei, lähtäis käymään paikallisessa paikassa. Ajattelemassa. Joo. Joo, tää on paikallista rähinää. Pietarähinä. Mennään Kaljalle, tuossa on vielä hyvä paikka. Tulkaa mukaan. Tulkaa, mennään. Sä oot käynyt ennenkin täällä. Mä oon käynyt ennen täällä. Kukaan ei ollut paljon vielä. Mennään kävelle. Joo. Käydään Esson kautta. Mä haen tupakkaa tosta. Ei me Esso, päästä jo siitä, kun siinä on joki. Meidän pitää mennä tuolta sillan kautta. No ei joo. Missä me ollaan? Me ollaan tossa. Nonni. No, kai baaristakin saa röikiä. Näsin. Tiedä se baari, jos saa tässä. Hajaannutaan nyt vähän liikaa tässä. Ei. Kuka jäi sinne parvekkeen? Ei, tiedä. Kuunnakas, konttorit tuli viesti just, että se aseellinen ryhmittymä on lähtenyt tätä kaupunkia kohti. Ne on pistänyt oikein hösseliksi sieltä ja kaiken muun pahan lisäksi, niin ne ei lainkaan sit tykkää tästä kaivosyhtiön porukasta. Siellä voi henki lähteä. Noin muuta olla. Ne on käynyt siellä kaivoksella jo lähimmässä. Me tarvitaan isompi auto. Mato, jää se tähän oottaa tota kaverit tuolta yläkerrasta. Me lähdetään käymään autolla tuolla lähikkoon. Me tuodaan se kaljaa. Tuo sulle kaljaa. Kerroin. Me tuodaan ilmasta kaljaa. Olisiko se poliisia sama pyssyä, vai mistä me saadaan pyssyä? Mitä pyssyä? Mihin suuntaan me pitää ajaa? Ottakaa mut kyytiin. Eikö me tuodaan sitä kaljaa sulle ottaa? Mahtuuks kaikki kyytiin? Ei mahdu. Tuo... Siellä edes menee joku pyssy kans tuo. No se on toi poliisi. Käykää se ei kattoo, se on poliisiasemalla, onko siellä autoja ja aseita? Saatana! Minä vaan salakuljetin pysty, olin mukana, mä lähden tän kanssa. Juuri. Poliisiasemalla tuli käsky. Ups, ei oo poliisi, ei mulla asetta. Oi oi! Melkein ei oo poliisin päältä. Älkää jättäkö, mä olin teidän karttainsinööri. Tuu tänne poliisiasemalle, se on tässä ihan vieressä. Kävelette siitä vaan sen läpi. Se on siinä vieressä se poliisiasema. Ja se tää on. Tosta nopsautumaan vähän. Antakaa mä hoidan tää. Hei, kaveri. Meillä olis vähän asioita, niin haittaaks me odotaan yks tosta toista ja... Mitäs miehii täällä? Mitäs porukka tämä? Täällä on aseita joo. Ah, me käydään tää sisällä. Älkää meistä välittäkää. Ei oo ammuksia vaan. Aseita on, mutta ei ammuksia. Saatanan tunarit jätitte, mutta... Meillä on vaan amurikkalaisia, me... Älkää ottako kuin yksi ase jokainen, meillä ei varmaan ole. Joo, hei, ottakaa siitä laatikosta niitä aseita, mitä on. Ja siinä seuraavassa huoneessa siinä on arsenaalilaatikko, mutta ottakaa vaan näihin aseisiin ammuksia. Miten se ottaa ammuksia täältä? Eli kaikille, ei kun on tällaiset. Saako ottaa jonkun liivin, että pystyy kantaa niitä ammuksia? Vai pitääkö ne repussa? Joku semmonen jo bandolieri poliisivaruste. Okei. Vesti. Olis kyllä tactical vesti, jos minimi, että on vähän tota luodin kestävää.
Ei ihan heti ensimmäisen luokan. Joo, ottakaa. Kattakaa pojat, mitä... Kattakaa mitä mä salakuljetin. Lentokone. Mitä me saadaan ottaa? Sieltä toisesta laatikosta aseet ja tästä arsenaalin laatikosta sitten tota niin, niin toi noi ammukset niihin aseisiin. Mutta ei mitään ökyilyä siis. Mä ajattelin, että mä olisin just lähtenyt ysimmäisellä pistoolilla. Lähden vaan. Ei, mullakin MP5, että... No täällä on niinku stikki ysimillinen ja... No nää nyt niinku... Nää on tehokkaampia tämmönen. Pari naatitot. Remmaa vielä patrunot. Mä lähden ysimillisellä sitten. Ei mitään tähtäimiä aleta ottaa. Pirusti lippaita mukaan, ettei ammukset ainakaan lopu kesken. Otaks me kaikki tää sen gendarmiininen auto? Niin saa ottaa joku vesti. Mun meni vähän ohi, kun poika tuli tossa juttu, että briefi tänne poliisiossa. Mistä toi panssarikivääri ilmesty? Fortumilla joku. Mitä otin, kun mä oon panssarikivääri? No sulla on se ase, kun tollanen 50-kalkkivääri. Ups. Hei, eikö se kuulu ottaa poliisi toi vesti, kun me ollaan poliisiasemalla? Mikä on? Mä otin mustan vestin tästä. Tactical vest black, sen mä otin. No. Mä otin tämmösen metsästysnäkös. Tää sekos tää yks poliisi. Joraa, sä kuuntelin jotain. Onks tää nyt silleen, että voi lähteä, että oikeesti, että mulla on vähän ammuksia ja... Mä lähden nyt silleen, että mä en ota paljon mitään. Mulla on 9 millinen ja muutama lipas tohon... Joo, mitä eikä... No niin, mitä meidän nyt pitää tehdä? Kyllä me nyt tota... Hei, ammunta lähenee. Juu. Ammunta lähenee, että tota, maisemaa täytyy vaihtaa. Odotanko nää gendarmiinin autot? Ne on varmaan vähän parempia kuin tää jeppi. Niin me taitaa. Joo, siihen vois mahtua. Tommoseen. Pahotaanko me kaikki yhteen sellaisen sen? Kokeillaan. Vaihdetaanko me kaksi autoa suosiolla? Mitäs teillä on? Mulla on 6 rynkyssä ja muutama pistoolis. Mulla on tää... Vermin SMG ja siinä lippaita ja... Mun mielestä me mahutaan kaikki kyllä tähän. Noniin. Kyllä tähän pitäis mahtua. 4 taakse ja 2. Noniin, pitää kyytiin nyt äkkiä. Partybussi. Täällä on 3 vasta takana. Nyt on 4 takana. Eessä on vielä tilaa vielä. Eessä, aha. Onks kaikki mukana? Ei vielä. Noniin, nyt tota... Mennäs kattoo... Suoraan vaan lähdetään. Etelässä on esimerkiksi lentokenttä, jos löytyisi joku lentokone. Mitäs tykkäät mun pistoolista? Tää mun lakipistoolit aina mukana. Ai minkä sä nyt poliisiottamaan? Ei tää, mä salakuljetin tän repus tänne. Okei. Tiedän millaseen riskiin sä laitat meidät kaikki, jos me ollaan sieltä kiinni. Mut nyt se ei tää, se on mun lakipistooli, mä en jää ikinä tän kanssa kiinni. Tää on joka matkalla mun mukana ollut. Missä päin tää on tää valtio, missä me ollaan? Onks tää jossain Pasifikilla? Sä olisit 30 vuotta istunut linnassa, vähintään. Mä näin tossa yhden ganja-pellon, niin käydään sen kautta ja jatketaan sit matkaa. Hei, kattokaa vähän karttaa, että mä katsotaan kaupungista ihan ulos. Ajat vaan suoraan tästä. Lentokenttä tavoitteen. Juu. Vähän navigoin. Ui, saatana juoksee eteenpäin. Valot päällä. Miks me mennään? Mä laitoin, mutta ne on ilmeisesti rikki. Tota, ajetaanko me suoraan... Täällä on... ammuskelua kohti. Niin, täällä on nyt poliiseja keskellä tietä. Suoraanko? Ammutaan suoraan edestä. Älä nyt saatana sinne mene. Eiku, eikö se ampunut sivulta tuolla? Sinne vasemmalle. Nyt kadulla ammuta. Ui. Tänne me ei haluta. No niin. Ilmoita sitten, jos me hypätään pois auto. Joo. Mä ammuin. Nyt meitä ammuta. Mä kuolin. Mennäkää ulos autosta. Miks? Ei me päästä mihinkään.
Siis miks mä oon aina ensimmäinen? No niin, mä oon maas. Hän ei pistä siihen tuo lähelle respawnin käsiin. Ei. Saaks joku hiilattu? Ei kun se toinen mikä on siinä auton takana. Joo. Niin miksi? Sori. Onks mä ainut hengissä täällä? Fuck. Ei mä oon sun vieres, mä oon sun vieres. Mä oon tää käydä. Mä oon näihin normikuteisiin. Mhm, tää vaan. Ai joo. Oi piru juuri. Shit. Mitä mä oon kolmannes persoonassa? Tässä on kolmas persoona. Joo. Miten se tuolta lähtee pois? Niin, niin se on täältä. Nämä oletusvehkeet pää. Niin. Mä näen tuolla ikkunassa yhden. Ammus. Onks joku vielä hengittää? Mä koitan tehtää sinne mun ruumille ja ottaa omat tuolla. Mä koitan vaihtaa omat kuteeni päälle. Vitsi, kun ei näe mitä. Mäkin haavoittelen. Kas tossa juokset? Se on mun ruumis siinä. No. Niin, hän mietti. Varokaa se, vaan ammutaan vielä sen tähän. Näkö tossa? Taking fire! No, vierataan eka ne ja sit mä vaihdan kuteet takas. Mä ammun takas. Joo. Kuolette kuolijalla. One shot, one kill. Kuka ampuu nyt? Onko se meidän vai joku? Minä tällä katolla. Heitä vaan kaikki maahan tästä. Mitenköhän tos kävi tuossa? Ketäs tässä? Oliks joku mennyt sitä monsteri teippaamaan? On nyt alhaalla siinä autolla. Tiedät sen, mutta... Missä te olette? Joo, siellä. Me lähdettiin siitä tuo katu pitkin sauttiin. Mä en siirrä pysykäs paikalle, niin mä en siirrä madusia. Joo. Ottakaa ensiapu kitit niiltä ainakin niiltä raadoilta. Joo. Miksei niiltä voi ottaa aseitakin? Voi ottaa aseitakin. Joo, kyllä. Täällä on protektori ysimillään, tää oli hyvä. Mutta tota, mun mielestä mun AK-47 on edelleen parempi. Oho, täältä löytyy KK. Täältä löytyy underbarrel. Granaatti heiti. Hei, saisko tota ton arsenaaliin pudotettua johonkin kohtaan sitten, että saa oikeesti ton vaatteet laitettua? Joo, katsotaas tuo kartasta. Missä te ootte? Siit sauttiin. Nää aamu pari kertaa ne kuuluu. Joo. Mä en pistä merkin. Näette kohta mihin tulee arsenaali. Okei. Okay. No utsi. Hetkinen. Pyörät. Rakastaja odottaa mua Suomessa. Kyllä, Herman odottaa sinua vielä vähän aikaa. Jamal! Mä otin, löysin singon näiltä. No niin. Ihan perussuomalaisia tuota bisnesmatkailijoita. Löysin RPG-7. Hei, nyt se heitti mun ammus pois. Mitä helvettiin? Ei mä tota... AK:n kanssa on paljon mukavampi olla. Nyt on arsenaali tuolla saan metrin päässä. Joo. Luovitaan sinne, niin saadaan oikeat vaatteet päälle. Vähän kylmä yö. Siis tuolla oli maassa toi, eikä näitä maasta saa poimia näitä. Ei vaatteet, ei pysty ottaa. Niin, niin mut siis saa... Sen takia mä tän singootin, kun tuossa oli maassa, ne oli tiputtunut. Tuolla on vihamielisiä joukkoja muuten tuon arsenaali ja meidän välissä vissiin. Onko tuossa? Kojotti! Tuossa on yks poliisi. Tuo on poliisi, joo. Miten tää toimii tää sinko?
Ja otat sen terävämpään vihollista kohden ja painat viimaisinta. No okei. Okay. Mulla on bisnesmatkailu, joten... Kato vaan pakavara-alue muuten. Joo, en nyt tarkkaan. Mä oon kirjanpitäjämmen saatana sinkoon. I'm a fucking accountant. Eikö se ollut niin, että tulet sen rintaan vasten ja ammut? Joo, okei, okay, kokeillaan. Mikä saatana yks työ... Ui vittu! Mikä, mistä tuli? Omas. Ota. Help me. Mistä suunnasta tuli? En mä tiedä, varmaan sieltä kadun okay, päästä justiin. Ei enää mitään. Gendamme kuoli ainakin täällä. Hold on, hold on, hold on, we are coming! Mitä kauhea ry... Oi! Kauhea ryhmä vai? Oli siellä... Mikä ilmasuunta tuo? Pysy paikallaan, mä hiilaan. En mä voi tehdä just siihen suuntaan, mihin sä katot, niin... Joo, siellä olisiko siellä ainakin kaksi pystys? Mistä se on? Mun mielestä tuli jostain tuolta. Saa ammuin tulla. Mä ammuin yhden. Pelasta se, kojotti. Hei, mua ammuta. No säkin haaput. Älä kuole! Mistäs ne ampuu tää? Onks kaikki muut kunnossa? Joo, mä ammutan täällä sitten eessäpäin. Fortumi. Älä sun edes saa maahan! Vittu nää on. Fuck. Mä oon toistaa sitä kunnolla. Ojotti, pääset sä ressaan vai onks sun vielä keskihommat? Ressaan vielä makeet. Noniin. Joo, kiitos. Hoidat sä ton toisen kuntoon, mä suojan sua. No, tämä mikä tässä nurkalla. No minä vakaan. Mistä se ampuu? No tossa minun takana teistä katsottuna. Sain yhä. Joo. No tää on kohta puolesta välistä hoito. Paitsi että tässä ei saa tehdä mitään keski kaiken. Miten tuo pystyy tallentamaan nyt niin tämän setupin, että pystyisi välillä... Mukaan se joku nostaa minutkin pystyy. Joo, me tullaan kohta. Vai meet sä Fortumi hoitas? Mä oon menos, mutta mä en tiedä, onko tuo edes porukkaa, mä ryhän mitä se. Voitais seivaa nää layoutit aina välillä, että sit kun kuolee, niin... Mä tuun suoja. Okei, mä oon nyt tässä vieressä. Aloitan ihan just ensiapu. Siitä vasemmalla sieltä ammuttiin. Miksi mä pystyn? Elikkä silloin kun arsenaalissa, niin sieltä pystyt tallentamaan sen kokoopanon, mitä sulla on, niin tallentakaa se. Me tos kulmalla suojaa. Tästä vasemmalta ammuttiin, mutta onko siellä enää ketään? Fortum, kuulit. Mutta siellä kulmalla suojaa mä hoidan. Sain. Mä oon vastapuolella. Se on jossain siinä oikealla siinä nurkan takana, se vihollinen. Sieltä kuuluu ainakin ammunta äsken. Ei tää oleta tälleen. Oliko se monsteri siinä alhaa vai jossain muualla? Tässä se on mun edes. Joo joo, selvä. Ketä sit vielä? Mato kuoli jossain. Niin. Mä oon kuollut, mä oon täällä. Kuka tuolla takana juoksi? Niin joo. Mato kun heitti sen risteyksen, joo. Joo. Kaikki kunnossa. Okay. Mennä sit rikuuppaa tänne arsenaalille ja seivataan nää. I need ammo! Ei tässä oo enää muita. Oliko kaukana se arsenaali? Onhan se. Mutta toisaalta meidän pitäisi ehtiä autokin jostakin, että samahan tuo nyt on mennä sinne arsenaalillekin. Auto lähestyy. Hei, tossa on joku. Hei, kun sun... Perkele, aina toi ilmasta. Right. Mitä ne ampuu? Ei
liian minua nähtävästi. Minä ammuin vihollisen, niin jätkät rupes hulluna räskimään. Mä haavoin. Tulee paniikki. Mä ollaan saatana kirjanpitein. Mä oon markkinoinnista. Mä tiedän miten... Noi vittu. Mä lähden kotiin, mä markkinointin jakso. Kyllä aina niin hyviä ideoita ja sitten... Toi poliisi tossa keskellä on. Mun tyyppi on sit vähän tekasin päästään. Tää on oikeesti asefriikki ja tää on ujo ja sen takia tää on laskutuksessa töissä. Ja sit tää on oikeesti vähän psykopaatti. Ja mato vahtii koko yön. Hihittelee välillä, kun se hyväilee sitä asetta. Jätkät herätkö. Tähtää toista kaveria otsaa, sun on kärpänen tossa. Eikö silleen, kun sä katot, kun se tähtää, se on silleen... 22. Onko tää torku päällä puhelimessa vai mitä? Vielä 5 minuuttia myöhemmin. Herätys! Pojat, lähdetään etsimään aamukahvia. No niin, mä voin mennä kärkeen tän Singon kanssa. Mihin suuntaan te lähitte? Mä oon täällä luuttamassa näitä kriminaaleja. Allah, huotta. Juhi Varkko on mua kanssa. Tai itse asiassa ei te kannata mua kattoo, kun jos mä värkkään jotain, niin mä en jälkeen, mä tulin sit tuota teekkiä kyllä. Kuka meistä on, pojat, nyt? Meillä on se pakka sekaisin, jonkun pitäisi ottaa johto. Elikkä ton sautisuuntaan, siellä tää on tää demokratia, me ollaan siville. Miss lentokenttällä me pitäis päästä? Mistäs me pitää ottaa? Kenellä on korkea titteli meidän firmas? Ei... Matu oli kirjanpitäjä ja... Mä oon ylikirjanpitäjä. Aha. Mä oon IT ylikirjanpitäjä ja vapaatarkastaja. Mä ehdottaisin, ei tässä ole mitään, me ollaan siviilejä, me osata toimia niinku armeijassa, että joku johtaisi. Paitsi me ollaan suomalaisia siviilejä. Mä oon menossa Sauttiin, mä menen tohon isoon korkean rakennuksen luo, mikä on tuossa Sautissa. Mä ehdotan, että me käydään tuossa bensiksellä katsoa, jos siellä olisi ruokaa. Se monsteri. Mä oon tässä rannan lähellä. Me mennään vissiin pääkatuun pitkin vai? Nythän mä hokasin, mulla on skandaali. Ei, se ei oo. Tää on vihollisia. Ui! Mistä? Suoraan eestä. Auttakaa mua. Help me. I'm dying. Jätket. Palkat jää maksamatta kohta. Pystyks, eikö tässä se ei voi ottaa? Mä oon auto. Häh? Kauhet. No full auto hei. Mikä toi? Onks se LMG? Tää on se uusin konepistooli. Ai niin se oikea 9 millinen, joo. Joo. Hei saaks se kaveri ylös siitä, mä tuun tulitukeen tuota. Mä oon auttamassa, mä menin lesoon mennyt. Hei, Mato oli, ei ku monsteri oli vissiin sit siellä rannassa päin. Tässä on vielä. Oh, no niin, hyvä. Nyt ollaan vissiin kaikki samassa paikkaa. Mistä tulee tuo vihollinen Tanoeli kyllä? Es, kuka se oli? Kuka se oli? Mikä? Kuka ampui mua? Mä ampuin. Mä ammun sitä singolla. Missä on? Maassa toi ensimmäinen raata. Jätkät vaan tetsä suoraan eteenpäin. No siviilejä, me katsotaan eteen. Mä varmistan ton kulma. Takavaara. Takavaara. Mä pitää päästä ampumaan. Hei, eikö se nyt turvallista, että mulla ei enää sinkoa? Se on kyllä totta. Tuo vielä granaatteja. Se on kyllä kiistämätön. Tosiasia. Eikö jos tämmönen amerikkalainen leffa, kun nää yrittää päästä tuolta, niin tässähän tulee jotain keskinäisiä riitoja jossain välissä ja porukka hajaantuu ja... Se puoli porukasta, jotka oli mulukkuja, niin kuolee jotenkin väkivaltaisesti reissun aikana. Missä se monsteri? Sitä ammutaan sillekin. Se tekee tämän heroik parannuksen ja sit se uhrautuu. Onks monsteri niin, henkilöstöpäällikkö vai? Joo, HR-töissä.
se on meidän HR. Se lähti matkaan mukaan konsulttina, että onko ylimääräistä porukkaa organisaatiossa. Puuttuuko meiltä joku nähty? Make tulee tää tiimisenä. Ei, mutta joku puuttuu vielä. Ai, ketäs puuttuu? Ei puuttu. Kuka, mä en koskaan laskenut itteeni tuohon mukaan. Kyllä sitä laskenut. Minä yksi, kaksi. Me kyllä pistää HR:n vastuun tästä. Me ei saa niin kuin periaatteessa vastuusta henkilökunnasta ja muuten meidän hyvinvoinnista ja muuten. Että ei sun esimiehelle valituksesta. Monsteri oli ensi alkuun sanoi, että vittu mä en teitä kato, että saatte mut vaan tapettua ja sit se aiko lähteä omille teille, mutta lopussa kun me ollaan pulassa ja hirvee spinnet down tilanteessa, niin se tulee sieltä sivusta ja kahdessa kädessä kriinki, tarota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 t
suut auki ja sitten Vuoti lävistää sen toisen olkapään ja se Sitten me huudetaan, hei monsteri! Se nostaa meidän taistelumoraali ylös ja sitten me noustaan siitä trenchistä ja ammutaan kaikkia. Sitten se pidetään monsterin päätä ylhäällä, kun se lausui viimeiset sen. Meidän kannan pitää varmaan lähteä Teki susta johtaja? Kuka teki susta johtaja? Menkää minä tykkäätte, mä lähdetään viinakon poikki lentokenttä. Siis siellä on, siellä on kärpäsiä ja kaikkea muu. Ei pojat siis... Niin, en mä tykkä. Monster oli ainut, kuka lensi ekonomiluokas tänne ja se ohjaa meitä. Enemy spotted. Soldier, 100 meters from... Hei vihollinen! Mikä suunta? Toiduks kompassia? 100 meters katsa. Huoltoasema. Huoltsika piha! Tapoi yhden. No mitään sillä. Pojat, mä tapoin sen. Mä tapoin sen. Se oli mun eka. Tää tunne. Valtappa lisää. More. Niin, että kohta ei ammuttu. Tästä lähtee. Tai valikoihin mitä ammuta. Tauttiin menis tonen polku viidakkoon. Mistä? Ai sieltä. Siellä on kärpäsiä, karmeita ja hämähäkkiä. Mä haluun mennä. Mennään tietä pitkin. Hei. Täällä on polku. Hei. Mato, odota siinä. Me käydään kattoos, onks siellä kärpäsiä. Odota. Odot. Monsteri tulee sua noin ihan kohta. Mä tuun hakemaan sua ilmaisen kaljon kanssa. Ottakaa, mä en täyttää aseen. Oliko täällä kaikki mukaan? Minä 1-2-3. Kanneri ja team leaderi on kikkailemassa tuolla vielä. No ne, meidän organisaation nimi. Luuttaa vai? Joo. Joo, mä löysin miinoja, tarttaanko me niitä? Me tarvitaan miinoja. Voidaan viinottaa meidän muut. Laitatko sinut rintakehään silleen niinku roikkumaan? Jätkät jätti oikeesti. No, me ollaan oltu 30 sekuntia viidakossa, niin me voitais perustaa ihan oma organisaatio. Oma lahko. Ne. Tai mitä ne. Onks täällä ollut muuten tiikereitä? En tiiä. Et sä tiennyt, että Tanoalla on tiikereet? Voi olla. Tano on tiikereet. Jos niin, on niin. Se vastarintaliikkeen nimi. Ois kyllä oikeastaan aika hienoa, jos tähän saisi tehtäviin kaikenlaisia tommosia vaarallisia elukoita, jotka vois vähän muuttaa tilannetta. Se, ne... Eks malaria sopisi hyvin? Se vois olla niinku... Ei saat. Far Cry 3, kun se olisi se malaria vai 2. Ai vittu malaria. Unitauti. Tai sitten mikä sitä Ebola? Se oli nyt tunne. Joo, se oli semmonen kiva viidakkyyttö. Ikavirus. Kuka jäi jälkeen? Officeri jäi jälkeen. Toi on niinku supersippaari tais noin tietokonepalaajille sampuu niin helvetistä. Niin ne sanoo, että se pitäis, mutta en tiiä. Kyllä kai se noin jollain AI-modeella toimii.
Meillä on pitkään aikaa ollut muuten mitään AI-modia käytössä. En tää näyttää, monta meitä pitäis olla? Mä tulen täältä perästä. Hiukako vartuotteni? Joo, me ollaan tässä joku mökin pihalla. Onko? Mä oon nyt se eksynyt lammas täällä. Niin ja mä olen vielä marron takana. Joo, mä katon mökkiin lisää. Siviili vastassa tuolla. Ei siviilillä ole. Onks se pyssy? Ei sillä oo pyssy. Ammutaan se. Mitä vittu? Heti kun saa aseet kouraan, rupee siviiliäkin ampumaan. Joo. Siis me ollaan kaikki niinku siitä apopaa. Vallan tunne nousee. Mistä sen ties, oliks se siviili? Tosta peltoaukio yli ja jatketaan seuraavaa polkua pitkin. Ei, kyllä mä ajattelin, että mennään tosta korkeammasta heinikosta läpi ja nyt mennään sinne toiselle tien. On kiva, kun mulla ei edes kenki. Joku ampuu. Hei, ampuu. Siviili ampuu nyt meitä. Mä sanoin, että se oli epäilyttävä. Eikö se monsteri eena kaa? Tuossa lähellä vesisäiliötä. Sen vasemmalla puolella oli yksi, mä tipputin sen ja siinä on vielä vissin toinen jossa. Tuo tulee kyllä takaa. Mistä nyt tulee jostain täältä takaa? Niin tulee. Onks toi mato? Onks toi mato? Älkää ampuko pojat, mä löysin teijät. Kuulut kun mä ammuin teet kohtaan. Ei toi ole siviilivaatteet päällä. On. Meinasi ampua. Kiva tapa merkat, että tulee, että ampuu kohti. Ei, kun siellä oli vihollista. Joo. Pöllinyt viholliset vaatteet, että kyllä ne on siviilivaatteet. Oja, onko se nyt oma? Laskekaa aseet, mä käännyn vihollisen puolelle. Näette mun mielestä, että idea oli parempi tässä. Löysitkö sen ruumi? Joo, löyty. Se on tuossa oksin takana. Vittu, toimitusjohtaja, kun olisi täällä, niin se saisi kuulan kavua. Vittes hoi. Paskan on kyhäreissä. Täällä on hoi. Niin onks? Takakonekivääri. Mikä? Takakonekivääri. Jos joku lähtee karkuun, niin... Niin. Se on se. Mä en oo vielä ehtinyt ampua mun underbarrelilla. Se on samat. Toi on kyllä epäilyttävä tää veijari. Se juoksee tätä taloa ympäri täällä. Joku vammanen. Onko toi joku, joka tulee nyt tosta... Se on minä. Tää on minä. Se on Mac. Kohta kuuluu Unlock Mac. Niinku syyhäs modi pelissä. Ei täällä oo mitään, alak boom. Aha. Näit siviilejä on vaan paljon, niillä on sit liivit päällä. Onks kellään postikortteja mukaan pitää lähettää kotiin? Kellään kalja. Ei, mikäs pensaat täällä? Haeks syötävää vai... Tästä vaan lähtee mennä. Afganistanissa oli parhaimmat pensaat. On me sielläkin joku kaivos. Mitä mä toi lusikka sinne oloi tossa sun kaulaketjussa? Mikä lusikka? No toi hopeinen lusikka, mikä sun kaulaketju. Se on siellä edestä. Edestä. Mä haavoituin. Akkyle itteni. Kato, mulla lamppu tässä. Oi. Se on muuten tehokkas toi lamppu. Oh. Onks ne parantanut nyt tähän oikeen pelin niin, lamppuja? Tämä toimii. Oh. Mikäs se oli poika? Mikäs se oli? Meidän on kerannut. Samua. Oliks tää semmonen tuli heti mieleen, että... Ui! Ipas. Mä heitän granaatin. Vammu RPG. Monsteri, saat sen hiilin. Älkää nostako päätä. Mä oon muuten ylitin, sit ketä on ja edes. Joo, mä hiilaan. Kyllä tossa tussahduksesta mieleen, että Tropic Thunder, kun ohjaaja löytää vanha miina. Ui vittu, se tulee! Joo. Jotenkin hyvä komedia. Oh. Se on niitä harvoja Ben Stiller-filmejä, mitä mä katon. Niin. Saatko sä nostettua sitä kojottia pystyyn? Saa. Makaat sen takana siinä.
Ei, mä vähän tästä näin. Hyvä elinkä. Täällä mulla alkoi menkät jalat ihan veressä. Missä säätänässä se on se tyyppi, kun mä näen sen? Se on siellä oikeassa rintellä. Mä nousin täältä vasemmalta sit rinteeseen just. Kello takan vai? Hei! Apu. Mun huolta. Nyt se tippu. Tuskamies, pelasta mut. Oikealta rinteestä tippu. Mulla ainakin tulee tulta niin pirusti tää. Mä juoksin talon. Järän niitte selusta. Aiket pole. Mä oon hiilamassa. Hän miettiä, olen hiilamassa. Okei. Okay. Talon tykkää tapettu. Mistä toi tuli? Kuka se oli? Me ollaan tässä talon. Onks joku hiilamassa siinä? Kuka tos juoksee rinteen oikealle? Onks se ollut? Mato. Voi perkele, trackijärällä käänsin päätä, niin se lopetti sen hiilaamisen. Juoksesko siellä takarinteessä? Joo, se on, mutta se mato on tää takana. Sitä vois vähän lyhentää, kun se ei kärsi mitään häiriö siinä. En mä tiedä, että tää hiilaus aika on ihan sopivan mittainen. Just, niin kuin muistaa vaatii. Niin, mun mielestä se pitääkin kestää toi hiilaus. Joo. Joo, kun siinä on, medikki pystyy tekemään se 3 kertaa nopeammin. Hei, tuolla on joku maassa vielä. Vau, onks? Saitteko te hiilattua sen? Joo. Joo. Onko se nyt selvä se etu? Joo. Haluatkaa pojat, mä löysin singo. Mies, lähettää sitä polkkua pitkin. Täällä olisi singokranaatti myöskin. Ei, mutta ei vaan. Millisiä granaatteja. Jos pojat ootte mieltä sitä uudesta markkinoinnin mimmistä. Tyhmä kun vasemman jalan saapas. No en mä sitä kysyn. Pitää yhden singogranaatin kyllä. Mä se 60-vuotias. Just se. Harmaa hiuksinen. Eikö se ole aika? No tähän helvettiä sekin pitää töihin ottaa, kun se kohta eläkkeelle jää kuitenkin. Onko se... Saa sydäriä, kun siitä portaata ylös ähkyy, kun se on ylipainoinenkin ja kaikki. Aika vetävä mimmi. Onko se se tiikeri, mitä pitää varoa täällä meitä? Se on puumi. Nimenomaan. Mm-hmm. Löydettäis tosta lobakasta ees auto. Vink. Mä oon aina toivonut Abramsia. Jos löytäis entäs jonkun tankin tästä, niin... Vink. Kohteeko helikopteri tosta? Sieltä tulee jo. Jääkö sinne nyt jotain porukkaa vielä pyörimään sinne? Joo, mä oon täällä hiukan perässä, kun saa. Eihän tää maa Singon kanssa täällä. Mä tajan lähteä tuota tietä. Ei kun mennään polkua pitkin vielä viidakon läpi. Edelleen kuka susta teki johtaja? Edelleenkin mä menen mihin mua huvittaa ja jos teitä ei kiinnosta seurata, niin te voitte mennä vaikka helvettiin sit. Katsotaan kuinka pitkään siivaksi. Jaa, ampu tulee nyt. Firman sisäiset ristiriidat, mihin mietti menee? Mä menen hakee mun aseen takas. Mä olen jokin paskaa ärkolla. Tahtaan mun underbuck. Ei nyt joku ampu. Missä se on? Mä löysin yhden. Oliko siellä oikealla puolella tietäkin joku? Siellä olisi autokin meillä, mutta ei tarpeeksi tilaa. Mä ammu sitä autoa, siinä on vihollinen, mä ammu. Auto ja häivys. Mä ammu sen.
No joku! Vitu dumb fuck! Oi jumala! Vihollista vasemman. Ampuu matossa. Monsteri! Ei vaan mua ohi siitä. Joo. Ei itto, tämä on rikki tuo äänsä, eli kun mihin... Olisin karani ja jättänyt teidät täällä. Ajanut lentokentällä hirveeltä vauhtia. Tuossa oli vihollinen tuosta tien vierellä. Tiellä vihollinen suoraan tuolla. Iistis. Jotenkin tuntuu, että jos tästä konttoriin päästään, niin tuo siellä vallitsee tulehtunut ilmapiiri pitkään. En mä tiedä, tää voi parantaakin. Huilaustauko. Kuka ajoi mun päälle? Mitä teit? Kui kaikki siihen kautta? Ne vittu, mitä sitten kuolee sillä vaikka? Mä heitän tähän savuun siihen, jos pääsis hiilaamaan. Ajoiko se monsteri meidän päälle? Ei toi autu. Monsteri ampu meitä on selkeä. Joku tuli mun eteen ja sit... Ihan kun ois auto on mennyt. Adminik tappoi. Mistä mä tiedän, että mä spawnaan sen viereen? Mä odotan. Et sä spawnaa. Kuoliks sä? Kuolin kuolin. Mennä kuolin. Mä voisin pistää tähän. Joo, mä pistän tähän respawnin. Pysy siinä respa-ruudussa vähän. Oi vitsi, mä tulin jostain jo. No ei sekä haittaa. Martoo vähän. Mato meinaa vuotaa kuivia, mutta varretu hetki. Ei, mä otan ton punapaidassa nyt sitä. Kojot, heti kun tää liikkuu. Noni, monsteri saa hoitoon. Täs pitää pitää pohjasta tänä. Joo, eikä saa sit paljon muut tehdäkään. Tai se keskeytyy. Etkö nyt kato se mittari tosta? Se katoo jo, mut pidät spacea pohjassa, niin... No okei, sori. Mut oliko se niin, että track jäädä keskeyttäis, jos kääntää päätä? Joo. Okei, hyvä. Pitää olla niinku liikkumatta. Joo. On tästä jo siellä lopussa. Monsterikonnus. Joo, mä tota... Onks muita... Tuo Fortumi täytyy siirtää tähän, onks muita? Mä saatan Coyotin tästä nyt ylös. Mä en näe sitä enää sitä viivaa, niin... Missä hän miettii? Mä tuun täältä, että mä käsin mun aseen täältä. Ei, mä en ole. Jopa se monsteri jätti miettän. Tai se, ei tossa se makaa. Se on edelleen tuolla hengissä jätkä. No ne Fortumi pitäis siirtyä. Mä virkele se ampuu taas. Mä lähti ruutu, mun mitä ei tapahtunut. Oot vähän aikaa. Onks sä vielä siellä samassa puolella? Mä oon tässä jossain täällä poliisien vieressä. Poliisi? Siis tää on poliisi. Juu. Ootas vähän. Monsteri? Joo. Niin. Saanko mä lainaa sun sinkoa vähän? Et. Siirtyykö Fortum nyt? Eikö se siirtynyt jo? Mitä tapahtuu? Onko Fortum tosi? Mitä sulle kävi? Ei, kyllä mä oon täällä auto vieressä edelleen. Noni. Siis ton SUV:n vai? Ei. Kuka toi makaa tos? Koi tuusiksi. Joo, Arto, hetki. Kanner HMG. Onks toi N-mietti vai kuka tähän? Ei oo, mä oon kutsu. Minisortsinen kaveri. Enemy fire! Wampu. Mist? Nyt siirti. Noni. Taus. Medic! Se on kyllä väärät vehkeet. Kuoli. Mä en pysty säännöstelemään tätä tulta. Tästä tulee aina yksi lippaali. Mä en oo käynyt mitään koulutuksia. Niin, sit se on semmoista ase alkaa heilua ympäri.
Koirat on meidän perässä, juoskaa! Olos nyt meillä on 1, 2, 3, 4, 5. Sori, oli mun puhelin. Miks Matolla on tollanen vambapandana? Mä otin sen. Se oli hienompi kuin toi mun. Mä otin urpon näkönen se päässä. Mitä sä oot? Missä sä oot? Mitä sä oot? Missä sä oot? Mun singossa on 3 panosta, ne yhtä ala. Mulla riittää 1 luoti. Mistäs se tuli? Nyt oikeassa elämässä mä ottaisin granaatin käteen ja sokan irti ja pitäisin sitä siipeämässä. No, I dare you, I double dare you. Kyllä mä sen kerkesin ottaa sille napsi ja sit granaatti heittäis pois. Nyt mä ottaisin siitä sen varmistussokan pieni. Lähetin siihen. Vihollista. Toivottavasti. 75 meters right! Onks jotain? Viisun. Granaatti. Huoli. Kaatuu selästä. Tää takana räjähti. Eastis räjähti. Kuka maas? Make. Onks joku menossa hoitaa? Mä menen. Mä tuun Fortumin hoitaa sut ensin. Selästä tulee vissiin vai? Mä pistän lopaka kylään sit tota respawnia. Mä en muistanut tehdä sitä saveä siihen, kieri. Just. Eikä mä tein save, mutta jostain syystä mulla ei silti joku sotilaan vaatteet päällä. Mä otin ne pois, eikä menee. No, mut sun täytyy ladata se nyt tuolla arsenaalissa sitten. Mistä mä oon semmoseen päässä? Mä pistän tähän lopaka spawnin viereen vaikka arsenaali. Okei. Okay. Saatana, se ampuu jostain tuot takaa. Näin. Noniin, kiitos. Mä otan tulta koko ajan. Saatteko te? Sieltä juoksi, jos sieltä kylän iisti osasta, niin joku tyyppi tänne päin. Just sieltä mistä ammuskellaan. Hän miettii, että mä tuun sun takaa sinne oikein. Joo. Koitan kiipeä tohon kukkulalle, että jos mä näen. Okei, elikkä täällä on Onks kaikki pystyssä? Joo, kaikki pystyssä. Joku makaa tässä. Noniin. Mä tuun hiilalle. Mä nostan tämän pystyn, niin sen jälkeen lähdetään aloittiin. Southwestis toi talo, niin siellä on arsenaali. Machine gunner, 25 meters, just up ahead. Talon nurkalta. Oho. Ai tuo meni, kojottu meni alas, mä menen kattoo sitä. Mä oon siinä jo vieressä. Ok. Southwestissä talo, koitan löytää. Joo. Onks se toi musta boksi tommonen? Kiitoksia. Onks Eki, missä sä en ole? Ehkä mä muistan tämän monsterin vielä, jos meille tulee kinaa, niin... Olisiko meidän parempi vaan vetäytyy pois tästä? Joo. Tarsko me lähteä johonkin suojaan? Mun mielestä lähdetään vaan jatkamaan matkaa, ei meidän olla täällä... Joku on maassa. Eki, tässä on laatikko. Pois täällä. Täällä on joku jäänyt. Täällä on laatikko. No jootti on maassa, mutta mä ressaan sitä. Ja mä suojan. Mä kunnos. No niin, lähetään. Mihin suuntaan mennään? Ei jää enää tipahtelemaan sinne. Kyllä mennään vestiin suuntaan. Matkoon. Joo, let's go. Mä vaan nyt päästään tuonne talojen takia piivaan. Tästä lähtee jostakin polku tästä. Taas jatkumaan tästä näin. Se menee kohti kenttää. Mistä? Meidän pitää jossain vaiheessa joo, seuraavasta tiestä sitten vasemmalla ja siitä lähtee taas polku eteenpäin. Jep. Mä oon kyykyssä ilman...
Kuka siellä on ekana Singon kanssa? Minä. Olisitko halunnut panoksia? Mä voisin antaa Madolle. Anna mulle panos. Anna mulle yksi panos. Anna repusta. Mä en tiedä, onko tää hyvä idea. Ei tää idea vaan. Mikä on musta tää? En mä tiedä. Heat grenade. Ai, eikö tosi vantitank? Joo. Kiitoksia. Muista, älä ammu sitä vaan yhteen. Favorit. Kellä on kameraa mukavassa, mutta hienoja valokuvia. Mä oon koko ajan ottanut screenshotteen. Ei, mennään silleen riviin istuu kaikki no, aseet ja laitetaan. Niin, kumma. Mennään se hieno rivi tää kyykky, joo. Jo. Toimarille, että kiitti reissusta. Se mikä tää arpi mun käsivarressa? Tää on luoti. Ja nyt tulee seuraavaksi pikkujoulus pojat, perkele. Siellä on... Edes juokse äijä. Maskulainen sit edellä. Ei se mitään, ammutaan sitä silti. Niin, varmistakaa. Jotain pahoja se on kuitenkin tehnyt. Musta tuntuu, se on pettänyt meidät ja sit se on loikannut. Se on taas jotain autoa käynnistämässä tuon. Mulla on Sinko, onneksi ei mitään hätää, mä en ammu toista kertaa ohi. Katot. En usko kyllä. Kokeillaanko? Kokeile pois, ohi se menee kuitenkin. Mulla on vielä yksi granaatti lisää matosit, jos tarvii. Ei tarvitse, mulla riittää yksi, kuule minä oon Singolla osannut ihmeellisestäkin paikasta. Missä vaiheessa sä oot Singolla kerännyt ammuskin? No monta kertaa tää. Noo, puhuta siitä. Ei, meillä on myyntiosastossa ollut enääkö tommoista. Meillä oli ekskursio tossa laskutuksen kanssa. Kautti. Kirjan putoa mitä mä nyt vaan suoraan sauttiin. Niin, osaks joku tosissaan lukee karttaa? Mulla on kepsiä. Ei, miksi te otti aseen pois, niin? Hienoa. Miksi toi muuten ei toimi, toi nolla? Eikö se ole Ace-juttu? Aa. Tuo, näkyykö teillä muuten ne ikonit miesten ympärillä? Ei. Joo. Eikö näkyy? Vaan johtaja. Näkyy nimet, kun mä katson. Porttumista on tullut päälle. Joo, nimet näkyy sitten, kun katsoo niinku päin. Joo, se on niinku värsyttävä just tässä, kun tottunut, että näkee ne oikeesti kunnolla tos. Joo. Voi oikeesti semmonen epäilys, että tää HR koittanut järjestää jonkun systeemin, ne haluaa meistä eroa. Yllätys! Nyt tulee konfetti. Mihin me muut ollaan menossa? Tautti. Lentokentälle. Nyt lentokenttä on Iistissä. Niin, mutta... No joo, niin onkin. Pojat lähtäis Iistiin. Voitais vetää kyllä tosta suoraan. No ollaanko me armeijaa käyty? Me ollaan tässä... Keskeltä peltoa näkevästi vaan. Juu. Siihen voi heittää munat turpeeseen sitten, jos... Kohta katsotaan, kun tosta menee lentokone meidän yli ja monsteri vilkuttaa sieltä, moi moi! Siinä sille kun näyttää fingeri. Oli muuten viimeinen lento. Sitten tulee rocket propeller grenade siihen. Just. Joo, ettei turhan matalat kannat lentää. Toi on kuule semmonen ampujäässä toi mato, että... Tesna saa aikamoisia... Vai eikö se monsteri tuon metsään makaamaan? Viimeinen kerta, kun ne haukku mua. Vittu, me HR:ssä tehdään ihan oikeita töitä. Ilmaa ei oikein vaan meitä. Nimenomaan. Juuri niin. Saatana. No, me mennään tänne.
Mitä tuntuu, että joka välissä joku hävii tässä matkasta? Hei, me ei ole ammattisotilaita. Niin me ollaan paljon niin kuin isommalla rajoilla. Eikö se kuulu siihen amerikkalaisen selviytymiselokuvaankin se, että yksitellen tippuu porukka? Kohtelee kuin predator tuolla. Ja paljon tälleen niin kuin leveämmin liikutaan kuin noin. Niin ja härrösti, kuka ei kato eteen. Normaalistihan mennään armassa siis hirveästi taistelupallossa vaan. Niin itse asiassa tämä on ihan hyvä muodostus. Tiesiks te pojat, mä keräilen perho siitä, että voitais käydä kattoon, löytyisikö jotain tosta matkalla. Mä taas tykkään sen sitä maakuopista. Keräileks sä niitä? Ei! Hei, tuolla on miehiä, mä ammu singolla sen. Ammu. Missä? Kota heti hiljaa. Me löydettiin sut. Pelättiin pahinta. Etsittiin, kouluttiin tuota viikkoa läpittiin. Miks sä jätit mei? Mä menin sitä reittiä, mitä mä suunnittelin meneväni. Te lähittiin väärään suuntaan. Eikä me nyt, me oltiin ihan oikeassa. Me ollaan aina oltu oikeassa. Täällä me löydettiinkin sut. Sä kuoli. Mä oon vähän erkaannut. Mä tulen teidän vasemmalle puolelle, että käykää tän ampua. Kyllä laitetaan semmoista palautetta seuraavassa palaverissa. Ja niin perseellä järjestetty matka taas. Joo, siis nää siirtymiset lentokentällä täytyis olla vähän inhimilliset. Niin. Kaverit joutuu paljon jaloin juokseen. Tästä ei ollut poliisi. No en mä kyllä välitä. Missä meidän lentokone ois? Se on tuolla yhdellä... En mä tiedä, onks... Niin onks tää tänne? Kuulaa tulee. Mä näin se on tuolla. Kyllä. Tää on päästä tuonne kentälle. Ja älkää päästäkö tuota kaveri yksin sinne kentälle. Ai, mitä se yrittää juosta koko ajan sinne koneeseen. Oon ihan hetki vielä. Juu, en mä oon mihkään menossa. Siinä tuota verkkoaidan vieressä oli vihollisia. Niin on, siinä on yksi äijä vielä kyykyssä siinä. Pikkumökin ees. Joku ampuukin sitä just. Vähän osuus vaan. Ei jos. Ketäs tuo? Mä menen tuon taaksepäin, ketäs se on? Kuka tuo makaa? Tän mies. Tuo rinties. Mä menen tän rinties. Onks tää Fortuna? Mä en tiedä. Mä koitan tullu. Minä tulin tältä rintiestä. Aa, sillä on rinteessä joku makaa. Joo. Pysähtyykö se bleedi muuten, kun joku alkaa ressaa vai? Joo. Suojatko mä hiilaa? No niin, Fortuna. Joo, mä koitan kattoo, missä se kaveri on. Mä otan osumat. Joo, mä näen sen. Ai vittu, kuoli se mun reikki. Joo. Kuoli se. Siinä on kaks haavoittunutta. Mä aloitan tästä, kun kallu pidempi. Juu. Ei niinku vittu kuin tätä. Tää ei ole päätä tässä. Kato, nyt vaan suoraan sille trackiin jälleen. Koitan juoda ja katsoa suoraan samaan aikaan, ei oo hyvin onnistu. Taking command. Virkosiks sä? Ei, täällä ketään no, muuta vastaus kuin minä. Minä. Mä oon halvaantunut, mikä osa ei liiku. Missä se on? Se on kuollut se vielä. Jossaakohan tää ään miettii ne? Mä en ainakaan saa tehtyä sun mitään. Onks Fortumi kunnossa? Ei Fortumi, mä kyl riivaivä sisään, mutta... Tää liikkuu, mut muu ruumis ei tee mitään. Ammupa sitä, katotaan. No ja mä en pysty ainakaan tekee mitään tota sulle enää. Tää saattaa laavaantua. Pist mut kylmäksi. Siinä ampumisessakin on se ongelma, että sitten ei päästä samaan koneeseen, jos on ampunut omiin. Niin. Okei. Okay. Otas respawni vaan sieltä paljon kun oot. Siinä on lähellä se respa, niin respat siihen. Joo, siinä on loota kans.
No mietti, mennään hakemaan se kone äkki. Mä starttaamaan mua. Äkki. Pyrkkölle, kattokaa mitä mä löys. Joo, mutta eiks ne bonukset ollu henkilökohtaisia, eikä tota... Oho, alas. Oikein. Näetkö? Miten? Tos tien. Kojotti, sä saat mun bonukset, jos mä kuolen. Fuck. Tätä oli virhe. Koskeeko se myös sitä, että tota, saan ite ampu? Mekkone seikani. Täällä on kaksi konetta, täällä on tommonen pieni kone ja sitten on tommonen osprey. Mistä saatana se kerkis toi monsteri sinne? Tulee joku IDD kuulee tuolla se vetää. Mossa sillä. Autolla viimeiset 20 minuuttia. Me lähetään tuolla osprey. Tähtääks se käynti? Me lähetään osprey. Suh, viha pääsee. Ei. Mitä nyt tapahtuu? Tää on niinku Platoon nuoret sotilaat loppukohtaus. Mä tuun tää vielä. Paitsi että minun ohjaimet ei jostain syystä toimi. Kone pyörii ympyrää siellä kentällä. Ei varo irtonaisia RPG-7 panoksia. Onko se hyvä merkki, jos ruutu jämähtää 10 sekuntia? Ei, tähän ei pääse sisään. No jos se on vaan 10 sekuntia, ei se haittaa. Ospreihin ei pääse sisään. Piperin parasta pysy paikallaan. Nyt ampuu joku. Ne on, ammutaan kasvoja. Perkelee! Nonni. Woo, ride it back. Yay. Yks mahtuu vielä. Odottakaa perkele. Tiivellä on tilaa. Älä nyt minkä takia tota? Näin pienen koneen otitte. Eiks mahu enempää? Yksi jäi kentälle. Ei! Itse tiikko! Lennä! Lennä! No! Kesätyöntekijä jätettiin. Ei, mä en pääse ilman. Ei nouse. Ei! Nouse! Nouse! Ei! Näytti kyllä pahalta. Kuka meillä lentää? Meidän HR-johtaja vai? Joo, minä. Ilmeisesti kohtaja. Tähän 12 tunnin. Näytti pahalta ensin, ettei nouse ollenkaan ilmaa. Ihan hieno reissu, mut olisi kaivannut enemmän jotain opastettua kierrosta vanhassa kaupungissa. Mielestäni on yhdessä actioni on. Backspeedia. Niin siis, onks tän lennolla viina tarjolla? Ketä sieltä pääsisit? Mulla on pää ruutu pimeen. No. Eipä mä etä ku... Minä oon konees. Minä oon konees. Eli monsteri, kojotti ja... Kuka? Ämmiettikö? Joo. Fortu. Mato. Jäi sinne kentälle. Niin, Mato on kans. Mato, pidä ne kädet suomalla. No, perkelee. Mä luvattiin actioni tälle.